tehnyt. Rastit on, nyt on, rastit on kyllä selvä. Uski heimo. Joka tämä on. No niin, eikä se olisi heimo. Mitä niin? No teepä sinä nyt. No, mulla on takoa. Mille vaan? Tämä puolta on ensimmäinen. Pekka lähtee millekään. Peräkkäin vissiin. Millekä lähtee? Aale. Mä en kato Aale, että teki Ante, kun mä oon loppuun penkaan. Haluan kanssa itsellä. On kartta. Niin, mutta siinä on nyt tuossa se. Minä sen takia tein sen, että sinne vähän niin kuin voi valita. Ei sekään huono ole. Mutta sitten toinen vaihtoehto, jos tässä rajat, niin sitten pitäisi vettä sitten tuolta tänne, niin kuin täältä kautta vähän niin kuin koukata. Ei suoraan ihan tuohon rintiin. Tietysti se on samaa mäkiä. Yksi käyrä tulee enemmän, jos tuota, niin jos on ihan melkein sama. Joo, tämä on